Hyvää huomenta. No niin, eli tänään on My Day-päivä. Minä, Alisa, vanha omaohjaajani, on varmaan tuttu siitä Try Not To Laugh Challenge-videosta. Ja sit vielä haetaan mun kummitäti mukaan. Me lähdemme tänään Fiskarsiin. Kyllä. Eikö se ole aika joulunen kaupunki tälleen joulun alla? Ja kesäsiin se on kuulemma kaunis. Mut joo, me lähdetään nyt tästä liikkeelle, niin mä köytän itteni tähän penkkiin ja joo. Siellä on Pia. Terve, hyvää huomenta. Olo on vähän vuosuuskaupan hoitajalla. Pia on nyt matkassa, sano hei. Pia, hei, sano hei. Hän on mun kummitäti. Ja me lähdetään joo tästä ajelemaan, tai siis Alisa ajaa meidät sinne. Pitkän etsinnän jälkeen löysimme parkkipaikan täältä Fiskarsista. Täällä oli niin kuin kaikki paikat varattuna, niin me saatiin tommonen pieni sivu tuolta, joka ei ollut edes lumiaurattu. Et katsotaan nyt, miten siitä sit lähdetään. Mutta siis so far, looking very good. Tää on niin kuin erittäin, erittäin upea ja niin kuin historiallinen paikka. Käytiin tommosessa sisustuskaupassa, jossa oli niin kuin lähinnä vaan käsitöitä ja ostin sieltä heti, sen nimi oli Onoma, ostin sieltä ruusutuoksukynttilän. Mä ajattelin, että jos mä nyt kerrankin olisin vähän joulunen ja ajattelin ottaa sieltä semmosen joulutuoksusen tuoksukynttilän. Mut meninpä sitten ostamaan ruusukynttilän, että mä olen erittäin jouluinen, että on kyllä ihan masentavaa jo. Tai silleen, kun en mä oon saanut kotiinkaan joulua tai mitään. Ja sit mä meen ja ostan täältä niinku joulukynttilän sijaan jonkun ruusukynttilän, niin hyvin pyyhkii taas tää joulufiilis. Me ollaan nyt kierretty varmaan 10 eri tommosta pientä käsityökauppaa läpi ja nyt me sitten tähdätään tonne Fiskarsin museoon, ei se ole käsityömuseo, mutta museo yleensäkin, että Fiskarsillahan on pitkä perinne ollut kaikessa tämmöisessä metalleissa, saksissa esimerkiksi, nehän on ne suosituimmat niiden tuotteet. No niin, Fiskarsin museo nyt käyty läpi. Me mentiin se aika nopeasti, että me ei viihdytty siellä kuin noin semmoset parikymmentä minuuttia. Mutta oli ihan kiva näyttely ja näki vähän tämän kylähistoriaa ja sit ihan itse se firmahistoriaa, jonka niinku juuret juontaa pitkälle 1600-luvulle asti. Niin se oli mielenkiintoista nähdä. Ja niillä oli sit niiden tuotteita eri niinku vuosikymmeniltä ja vuosisadoiltakin. Niin. Esitteellä, niin se oli oikein mielenkiintoista ja niin kumminkin kyseessä on tuota historiallinen ja yksi Suomen luotetuimmista tämmöisistä metallitavarabrändeistä, niin tuota se oli oikein mielenkiintoista. Ja nyt me mennään jonnekin kahville. Toi Alisa sanoi, että se tietää jonkun kahvilan tästä läheltä, niin hän johdattaa mut ja Pian sinne, kun mulla on hajuakaan, missä päin se on. Matkajohtaja tässä näin. Ai matkajohtaja, niin se on mun edessäni suoraan. Se oli liian lähellä. Mut joo, me mennään nyt kaffelle. No niin, käytiin äsken tuossa antiikkikahvilassa syömässä vähän keittoa ja leipää ja sit juotiin siinä kahvit, niin verensokerit pysyy kunnossa. Minä ja Pia, me otettiin semmonen porkkana ja joku rakuuna sosekeitto ja sitten Alisa otti kalakeiton, joo. Ja tykkäs, oli hyvää. Nyt me vissiin mennään. Minne me ollaan nyt menossa? Joku Bilnes, joku tämmönen, nää nyt välttämättä halus mennä. Mua ei olisi ehkä huvittanut, koska alkaa jo vähän väsyttämään, mutta me käydään kuulemma nopea jossain vähän samantyylisessä
kylässä pyörähtämässä ihan pikaisesti. Meidän piti mennä sinne Vilneessiin, niin kuin mä sanoin, mutta me ei nyt mentykään, koska täällä on aikamoiset sääolosuhteet. Täällä tulee siis vettä kaatamalla ja alkaa pimeneä, niin me todettiin, että ollaan myös keksen verran väsyneitä, tai no minä olen. Nämä muut olisi ollut ihan intoa täynnä mennä sinne, mutta mua nyt jotenkin ei vaan huvita. Niin, mennään suoraan Helsinkiin tästä, kiitos. Ruokakaupan kautta kotiin näillä näkymin.